Mika Granlund, mikä biisi lannoit muuten tuosta ruudun tuomolle, mikä lähti soimaan, tämä vai? Poika Sauno on biisin nimi ja se soi tää nyt. No varmasti ja poika varmaan tänään Sauno, kuvaile vähän tunteita. No ihan vielä. Tää kertoo aika paljon, että ihan mieletön jengi on ollut kasassa ja on tosi iloinen pääsee olemaan mukana osana tämmöstä joukkuetta. Ja 16 vuotta sitten, kun Suomi viimeksi on voittanut mestaruuden ja nyt me ansaittiin sen ja hieno olla osa Suomea. Tiedätkö sä mitä nyt tehdään? Mennään tonne päin, otetaan ruudun Tuomo tuolta mukaan. Tuomo, vuonna 1995 Aimo Summanen haastatteli Ville Peltosta. Nyt on sun vuoro haastatella Granlundin Mikki, anna palaa. Vähän kaiko, mitä mieltä? Eikö se ole suora nytte? Anna mennä, se on päällä. Mikki, miltä nyt tuntuu? No mikäs tässä? Ei älkää laittaa sitä partavaahtoa sille! No niin, sitten mennään. Kysy joku klassikko. Tää. Kysy joku klassikko. Totta, no miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Tunnu olet tää pois! No niin, nyt on vaan. Ei se aittoa, anna olla vaan. Niin, let's go. No niin, mitä sä haluat, mä kysyn sulta? Maihan jäissä. No niin, nyt täällä on haastattelussa Tuomo Ruutu, että miltä tuntuu olla osa Suomea nyt ja voitettiin mestaruus. Tämä on iso jytky! No niin, siinä tuli vastaus. Ja toinen vielä, että ei tuu mitään. Oliko tää oikeesti suoraan? Oli, osa ainakin. Ei me kysele kysymyksiä.